Joo, eli hyvää. Melkein yötä vaan tässä, eli se alkaa ole jo kohta sen verran, että se olisi hyvää yötä vaan. Eli joo, eli tossa nyt tuli katsottua sitten lahjoitusleffa. Tämmönen lahjoitusleffa tuli katsottua. Oskar Ehdokas ja paras käsikirjoitus oli tää, ja tää oli ihan draama, tää oli, ja tunti 17 minuuttia, ja ihan tämmönen, sanotaan nyt, perus tämmönen draama-elokuva. Eli kyllä mä tykkäsin tästä ihan semmosena, että tän kattelee kyllä. Voitan nyt katsella nyt uudestaankin. Mutta ei tämä mikään sanoi, että jatkuvasti katsoisi uudestaan, mutta kyllä tämä nyt aina silloin tällöin voi katsoa uudestaan tämän elokuvan. Ja tässä oli niin kuin hyvä kokonaisuus. Ja sitten kun mä rupesin katsoa tätä elokuvaa, niin sitten mä en tajunnut tätä, että ketä tässä näyttelee. Ja sitten hetken päästä mä tajusin, kun mä katsoin, että kuka tämä on, tämä yksi näyttelijä, tämä. Eli toi näyttelijä. Sitten mä tajusin, kuka näyttelijä se on, niin katsotaan tänne päin. Täällä nyt teillä, kun on pimeätä, niin mä hankin sen leffan tästä. Sitten mä tajusin, kun mä tajusin, että sitten vasta sen tajusin. Eli kuka oli toi Jeff Daniels, eli toi, missä lukee toi, no kun mä nyt sormen sanon, eli toi nimi tossa, toi Jeff Daniels, eli toi karvanaama, kuka se oli sitten. Sitten vasta tajusin, kun mä olin kattonut tätä leffaa jonkun matkaa, että hitto, mulle välähti se. Sitten mä, niin kun se välähti sen, että kuka se on se näyttelijä, niin sitten mä vasta tai muistin, että sehän oli tittidydiin nuija, ja tosi nuijastaa. Tossahan se itsekin on. Tossahan sen nimikin tulee, Jeff Daniels. Siinä se on vähän nuorempana mun mielestä. Tää on mun mielestä, joo, kyllä. Onks leffa nyt tullut 94 vuonna, ja onks tää nyt tullut 99 tää DVD sitten? Mun mielestä niin päin, kun tää on sitten. Joo, 94 ja 99 on tullut, joo. Ja tää on sitten paljon vanhempi leffa tämä. Tämä, niin sit se on tämmönen karvanaama tässä ja paljon vanhempana tässä. Niin. Sitten tästä huomasin, nyt vasta tajusin sitten vähän myöhemmin katsoa tätä ton systeemi, että sen takia tolle annetaan tota, toi saa sen, ainakin sen, sanotaan nyt, kyllä se nyt 3/5 ainakin saa, ja aina 3/5, ja sitten puoli pistettä mä annan siitä, kun siinä on toi, tää hyvä tää näyttelijä, joka tässä on, niin tääkin oli tossa mukana, niin se osaa hyvin, oli hyvä tässä tossa noin. Hyvä tässä elokuvassa, niin annetaan siitä puoli pistettä lisää sitten, jo. Joo, eli ihan semmonen perusdraama elokuva. Tollasta, eli. Joo, ja sitten tää pieni muistutus tähän, että aamulla ei tule aamuvideo silloin aikaisin aamulla. Olen pahoillani siitä, kun ei tule aamuvideo, mutta video tulee jossain vaiheessa sitten. Katsotaan missä vaiheessa, mutta heti aamusta ei tule videoa sitten, että joo. Eli taidetaan, joo, ei siitä sen enempää, eli tästä kohta painutaan nukkumaan ja tällaista. Ja täällä pitäisi vähän siivotakin, on tätä pölyä tullut sen verran tänne, että pitäisi vähän siivoilla täällä ja tommosta, niin joo, ei tässä sen kummosempaa, eli hyvät yöt kaikille ja tällaista, ja eli näihin eikö toi akkukin meinaa kohta loppua tästä Samsungista, niin yhtä tolppaa näyttää toi virta tässä. Eli tässä kestää aika hyvin tää akku, mutta joo, ei tässä sen kummosempaa, ja sitten en tiedä siitä tästä kanonista, että koska tää hajoaa, mutta ei siitä sen enempää, niin
Joo, mä jatkan tästä. Hetken tässä ollaan vielä valveilla, että saadaan kännykät ladattua ja tällaista. Eli... Joo, että saatais noi puhelimet ladattua kunnolla akut täyteen ja... Sellaista, että yksi puhelin on ladattu kyllä, että... Joo, eli ei tässä sen kummosempaa, eli hyvää yötä vaan tästä. Ja... Joo, olen vielä pahoillani siitä, että aamulla etusti, jos joku ihmetteli, miksi aamuvideo on tullut, niin se tulee sitten, jos video tulee jossain vaiheessa, mutta ihan aamusta ei tuu, mutta katsotaan. Kyllä se siitä lähtee toi keskiviikkokin sitten käyntiin, mutta katsotaan miten se lähtee käyntiin, mutta joo, näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.